täältä vähän fiiliksiä Assyiltä. Mä oon nyt itse tässä parin kertaa yrittänyt ottaa videoa iPhonella ja niistä on kaikista jokainen päin persettä, mutta no, Applen laatu. Mut joo, tässä on nyt kunnon kameralla yritetty. Joo, katsotaan mitä täällä on. Siellä on YK ja Koikkaria ja Terokin siellä vähän kauempana. Siellä pelataan Starcraftia ja tämmöstä täällä. No joo, tämmöstä täällä ja katsotaan sitten, jos olisi kaupungilta jotain hetken kuluttua. No mitä se tulee niin? Sä pelattu mun peli niin! Täällä tallentaa.